Älköön teidän sydämenne olko levoton, uskokaa Jumalaan ja uskokaa myös minuun. Lähdimme Ruotsiin perheen kanssa ja Teekarin Kari tuli myös Pirkon kanssa sinne ja siellä sitten saatiin sydämelle aloittaa tekemään radioohjelmia ohjelmia ja kirkko ja ranto sitten meille ohjeet menkää ostamaan semmoiset ja aloittakaa ja niin me mentiin ja avattiin paketit siinä työhuoneessani ja Saatiin paketit auki ja virrat kiinni, niin saman tien tehtiin ensimmäinen radioohjelma, Ja niitä tehtiin sitten aika, aika, monia siellä Ruotsissa ja on jatkettu nyt täällä Suomessakin. Mutta siitä huolimatta niin monta kertaa ajattelee, kuinka levoton ja kuinka kärsimätön on, on niinku oma sydän ja kuinka sitten jälkeenpäin saa nähdä, että tämä oli Jumalan ohjausta ja johdatusta. Älköön teidän sydämenne olko levoton, Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Eli niihin Jumalan mahdollisuuksiin. Ensimmäisessä Samuelin kirjassa sanotaan tällä tavalla, että pysähdy sinä hetkeksi tähän. Minä ilmoitan sinulle Jumalan sanan. Tulee kyllä ainakin itselläni helposti touhuttua ja tehtyä enemmän kuin pysähdyttyä. Ja olisiko nyt aika pysähtyä meidän sinunkin kuulija ja koko Suomen kansan ja kuulla sitten se Jumalan ohje ja Jumalan sana. Jumala lupaa tehdä meidät pyhät täysin valmiiksi palveluksen työhön, Kristuksen ruumiin rakentamiseen. Ja jos me ymmärretään se oikealla tavalla, niin, niin se työ on todellakin sitten hänen. Ja monta kertaa tarvitaan sitten myös sitä, että vaan lähtee liikkeelle ja ottaa vastaan sen ymmärryksen, että Herra ohjatko on sydämenne Jumalan rakkauteen ja kärsivällisyyteen. Ja todella tässä tämä ohjata sana tarkoittaa sitä, että Hän opastaa, Hän pitää meidät sillä tiellä, Hän antaa sen tien menestyä ja vahvistua. Ja, ja, ja silloin, silloin kun tämä otetaan vastaan hänen kädestään, niin silloin kaikki. On kyllä mahdollista, jälkeenpäin saa oikein ihmetellä, että, että mitä on sitten tapahtunut hänen askelissansa. Niin kuinka usein todella sydän on levoton ja murheellinen. Ja, ja sitten Jeesus sanoi Tuomakselle ja opetuslapsille, että kyllä te tiedätte sen tien. Että minä olen se tietotuus ja elämä. Että jos te seuraatte minua, niin te seuraatte. Sitten sitä suunnitelmaa, joka Jumalalla on varattanut. Se on varattu sinulle, se on varattu minulle ja ihan kaikille. Ja se mitä eilen sanoin, että se Johannes 17.3, että se tie on sitä, että me tunnetaan hänet. Me tunnetaan hänet. Uskominen on sitä, että me tunnetaan, minkälainen Jeesus on. Ja sitten me saadaan kulkea niissä suunnitelmissa ja sillä tiellä. Ja hän on antanut sille tielle sitten oppaan. Pyhän henkensä jokaiselle meistä.